Tervehdys kaikki ryhmäläiset. Tänään mä oon menossa Gottlundin kierrokselle. Mä lähdin katsomaan, että onko sieltä jo lumet sulanut. Nouseeko sulamisvedet pahastikin tonne polulle. Tulkaa mukaan, mennään. Vähän täällä on vielä jäisiä kohtia. Ja nastakengät saa olla kyllä vielä jalassa. Järvi on tiukassa jäässä. Tässäpä ollaan. Geopark-kohteita on tässä matkan varrella. Entisellä pellolla ollaan. Rantalehdossa nämä on tosi harvinaisia, nämä on yleensä suojeltuja. Täällä kasvaa sekapuustoa ja lehtipuita kanssa ihan kivasti. Siellä on jonkun vene unohtunut tonne. Käydään rannassa katsomassa vähän. Siellä on toinenkin. Ihan hetkeä ei vesille päästä. Lähdetään sitten eteenpäin. Oho, siinä onkin. Ei puu kaatunut siihen, täytyy kiertää. Nyt kun ollaan suojelualueella, niin näitä ei saa korjata pois. Jos se puu kaatuu johonkin, niin se pitää sitten jättää siihen. Tietysti huomioida, jos siellä on jotain omaisuutta, niin koitetaan sitä suojella. Gottlundin polku on merkitty kyllä tosi hyvin tommosella apilanlehti symbolilla. Nythän tässä vaiheessa kevättä niin ei ole paljon vielä kerättävää täällä luonnossa. Pihkaa voi kerätä, jos sitä löytyy ja jos on luvat siihen. Ja lepänkäpyjä. Ja niihinhän tarvii kanssa luvan. Ja lepästä nimenomaan kerätään ne puussa olevat kävyt, ei mielellään maasta. Maassa ne on ottanut jo kaikki bakteerit itteensä ja ne on usein jo pilalla talven jälkeen.
lepänkäpyjä voi tosiaan kerätä ja nehän säilyy, kun niitä vähän kuivaa, niin nehän säilyy vuosikausia sitten lasipurkissa ilmavasti sillä, että ei laiteta sitä kantta kiinni, että sieltä pääsee kosteus haihtumaan. Kansi sillä lailla löysästi kiinni vaan. No mihin sitten lepänkävyt auttaa? Lepänkävyt auttaa suolistotulehdukseen. Semmoinen kourallinen käpy ja niin keitetään noin litrassa vettä. Keitetään 15 minuuttia. Se on puuvartinen tai tavallaan puiseva se kasvin osa, niin se tarvii kuuman veden, että siitä lähtee irtoamaan ne tehoaineet. Ja jos mä tuosta löydän kohta lepänkäpyjä, niin mä näytän sitten teille millaisia ne on. Kaikki ei ehkä niitä tunnista. Ja varsinkin kun nyt lepät on ilman lehtiä vielä, niin sit voi äkkiä sekoittaa vaikka myrkylliseen korpipaatsemaan tai johonkin muuhun. Tässä reitillä on kataja. Katsotaan, onko tässä marjoja. Tässä katajassa ei ole nyt marjoja. Tosi jäinen on tää polku, että varovasti pitää mennä. Ja passiivipihkankeruu tapahtuu sillä lailla, että siinä kannattaa olla hyvät hanskat ensinnäkin. Ja sille pihkalle ihan omat välineet, kun sehän tahmaa kaiken. Ja se kaikki tarttuu siihen kiinni ja pihka tarttuu joka paikkaan kiinni, mihin se koskettaa. Hanskat käteen ja sitten vaikka oma erillinen puukko sille pihkalle. Ja semmonen ihan muovinen karkkirasia puhdas, mihin sitä voi kerätä. Ja passiivipihkaa kerätään niin, että ei vahingoiteta sitä puuta. Eli ei tehdä siihen puuhun mitään viiltoja, vaan otetaan vaan ne pihkapallerat siitä puun kyljestä. Yleensä semmoisen katkenneisiin oksakohtiin tai johonkin muihin vauriokohtiin. Se puu alkaa työntämään sitten pihkaa, että se puun haava tavallaan menee peittämään. Ja se on sen puun suojamekanismi. Olisiko täällä nyt yhtään semmoista? Vielä ei ole tullut semmoista kunnon kevätsateet, niin ehkä saata löytyä. Siinä on kyllä 6. Mutta se on niin hyvävointinen, siitä ei löydy paljon. Eipä näy. Juuri silloin kun sitä tarvitsisi, niin ei tietenkään löydy. Nyt voidaan päättää kumpa reittiä mennään. Mennään vaikka tätä rantareittiä.
katajia on täällä kanssa aika paljon. Ne on kanssa rauhoitettuja joka paikassa. Ja varsinkin jos kasvaa harvinaista pylväskatajaa, niin se on sitten ehdottomasti rauhoitettu. Olisiko tuossa? Täältä en siis aio kerätä mitään, vaan tarkoitus oli näyttää. Hyvin luistaa nastakengät. Pistetään vähäksi aikaa pauselle ja jatketaan sitten kohta tulipaikalta. Tässä on nyt lepänkäpyjä. Löysin teille muutaman näytille. Suurentaakohan tää? Joo. Mutta mä en nyt niitä ota. Tää oli maahan pudonnut, niin ihan vaan otin sen tosta maasta näyttääkseni teille. Minkälaisia ne on. Vielä ei ilmeisesti puut oo ruvenneet vetämään vettä. Kun ei löydy pihkaa. Yleensä juuri sateen jälkeen sitä pihkaakin alkaa tulla sitten. Kun se tavallaan ohenee se pihka, niin se muuttuu juoksevaksi. Nyt ei vielä ole oikea aika. No tossa ehkä saattaa olla. Tässä alla on pihka. Hyvin vähän, mutta kuitenkin ne on tommosia. Näyttää ihan kaarnalta, kun se on kovettunut. Tosta vähän näkee. Ja kun sitä kokeilee, niin se on pehmeetä. Mutta tarkka saa olla, että ei tule veistäneeksi sitten puun kylkeen. Nyt se saa vielä olla siinä.
Nyt varovasti. Viettää ikävästi. Ui. Täällä on kyllä kaunista. Näinkin. Vielä pääsee menemään, mutta kohta kun kaikki lumet sulaa, niin tässä on varmaankin tulva alue. Voi nyt tää meni tuossa. Hui, kamaa nousi. Meinas käydä hullusti. Niin kuin näette, alku oli hyvä, mutta nastakengät on tosiaan tarpeen. Täällä on aivan jäistä. Siinä on symboli, kiertosuunta ja sitten tulipaikka. Ja edelleen tää Gottlundin kierroksen symboli. Mennään eteenpäin. Sittenhän täällä kasvaa aika paljon suopursua. Se on tässä. Tämän näköinen. Ja tää ei ole havukasvi niin kuin monet luulee. Tai vois ehkä ajatella, kun se on ton näköinen, vaan se on samaa sukua rodojen kanssa. Eli alppiruusujen ja atsaleojen on myös yhtä myrkyllinen kuin ne. Sitäkään ei pidä syödä. Se on tosi hyvän tuoksunen. Tuoksutuksessa sitä on niin kuin esimerkiksi puhtaiden lakanoiden välissä jossain pinossa kaapissa pidetty, niin se torjuu hyvin kaikkia pölypunkkeja sun muita tuholaisia, mitkä viihtyy sitten siellä tekstiileissä. Mutta tietysti kannattaa miettiä, että jos se joutuu ihokosketukseen, niin se voi olla huono.
Täällä onkin sitten jo ihan lumetonta. Näin paljon se vaihtelee. Katsotaan, onko tossa katajassa marjoja. Ei oo. Katajastahan voi löytää 3 värisiä marjoja, eli vihreitä, mitkä on raakoja, joten pitää antaa vielä kypsyä, ja sitten sinisiä, jotka on puolikypsiä, ja sitten mustia. Ja ne mustat on ihan kypsiä sitten, ja ne voi poimia. Toki sinisiäkin voi ottaa, jos mustia ei löydy, koska yleensä ne sitten siniset jo päätyy lintujen suuhun äkkiä. Ne voi sitten ne siniset marjat pistää johonkin lautaselle ja antaa niiden kypsyä siinä ja kuivua. Niitäkin voi käyttää sitten erilaisiin ruokiin. Riistaruokiin varsinkin ne on tosi hyviä. Vanhastaan katajan marjoja on käytetty reuma-oireiden hoidossa. Niitä on pureksittu aina 2-3 marjaa aamulla. Nyt tullaan näiden jäitten ääreen tästä. Ootteko kuullut koskaan jäitten laulua? Nyt sitä ei kuule, kun on niin paljon muuta hälyä, mutta jos onnistuu kuulemaan, niin se on aika huikea tunne. Pitää olla ihan hiljasta ja siitä jäästä kuuluu semmonen omanlaisensa ääni. Se on kyllä hienon kuulosta. Jäitten sulamisääni. Jäitten lauluksi sanotaan. Nyt me aletaan olla sitten perillä. Joo. Rannat on sulana. Ihan pian lähtee jäät. Ne alkaa tuolta jo mustenemaan. Ja niin, katsotaan saadaanko me tulet aikaisemmin.